Susi-jengillä on timanttinen joukkue kasassa koripallon EM-kisoihin. Petteri Koponen, Miro Little, Lauri Markkanen ja tietenkin Suomen urheilun kansikuvapoika Fisinho! Fisinho on katukoriksen kuumin nimi ja tunnettu siitä, ettei hän juurikaan syöttele. Kun Fisinho on kentällä, hän saa isommankin kaverin näyttämään pieneltä. I gotta sit that out, man. Hei Markkanen, sieltä jo! Vaikka Fisinhoa syytetään itsekkääksi pelaajaksi, hän tekee Susi-jengistä paremman joukkueen. Fisinhon ansiosta Suomen pelejä näytetään livenä maailman ympäri. Oh shit! Replay! Fisinho, Susi-jengi, koripallon EM-kisat 2022. Damn!